Katsellaan ja nuuhkitaan. Katsellaan ja nuuhkitaan. Maistellaan ja tutkitaan. Maistellaan ja tutkitaan. Lauletaan ja iloitaan. Lauletaan ja iloitaan. Ihana elämä, Sasu TV. Moikka! Tervetuloa taas Sasu TV:n pariin. Tänään meillä on luvassa makupala. Vihdoinkin makupala. Oi, tiesitkö muuten, että kananmunan voi värjätä samalla, kun sen keittää? Sinne veden sekaan voi laittaa esimerkiksi jotain ruokajuttuja, mistä lähtee väriä. Vaikkapa sipulin kuoria. Minäpä näytän. Esimerkiksi tässä tämä kananmuna, vaaleankeltainen kananmuna. Veteen on laitettu muutamia keltasipulin kuoria. Sitten tämä on keitetty puolestaan punasipulin kuorien kanssa. Ja sitten tämä on keitetty tietysti valkosipulin kuorien kanssa. No. Oho. Niin, tai ei tätä ole keitetty. Minä vain ajattelin, että valkosipulin kuorien kanssa siitä voisi tulla tämän värinen. Keltasipuli, punasipuli, valkosipuli. Niin, on minulla vielä täällä yksi, niin tai oli yksi. Se vain tuossa juuri tippui ja mennä räsähti rikki, joten minun piti hoitaa se pois. Niin, minulla on tallella vielä sen kuoret. Noi. Niin, ja keltuainen. Saatte nähdä, miten kovaksi keitetty se oikein oli. Näin kovaa keltuainen. Oi, oi, melkoinen makupala. Niin, nyt siis alkaa meidän melkoinen makupala. Paistaa, sotkee, sählää, kaikki mausteet haistaa. Kavereille kokkailee, elämykset tarjoilee. Kokki tämä itsekin pian herkut maistelee. Tämäkö tässä vai tuoko tuossa? Jos nyt teen tämän, onko ihan pulassa? Pysähdyn ja harkitsen, vaihtoehdot punnitsen. Kysyn avun toisilta ja sitten valitsen. No moikka moi. Oho, kokkausvälineitä. Mitähän tänään tarvitaan? Vispilä ja kulho. Ja sitten, kumman valitset? Valkoisen. Voi ei, kopautit. Se on herkkää. Ja toinenkin vielä. Ja sitten suolaa. Ja pippuria. Niillä tekee ihmeitä. Ja sitten, no nyt on vauhtia. Lorautus tuota valkoista. Jaa, kumpi olisi parempi, isompi vaiko pienempi? Minkä kokoisen paistoksen teet? Pienen. Sitten sekaan voi laittaa kasvista tuon punaisen tai sitten makkaran. Ei tuo ole makkara. Oh. Ja kokkelit sekaan.
ja nyt sen annetaan vain olla. Ei, mitä sinä nyt teet? Se meni taas rikki. Mä hämmentää. Kätevä kokki. Ja humps vain, se on valmis. Onkohan se? Tämä on aivan mahtavaa. On. Ja sieltä makupalastakin löytyi munaa. Kas. Ja siitä syntyi munakas. Johan rupesi runostuttamaan. No, pidetään toisistamme hyvää huolta. Ja syödään hyvin. Moikka! Katsellaan ja nuuhkitaan. Katsellaan ja nuuhkitaan. Maistellaan ja tutkitaan. Maistellaan ja tutkitaan. Lauletaan ja iloitaan. Lauletaan ja iloitaan. Ihanaa elämää saa suuteen.